mä teen tän vaihtovireen varmaan 5. kertaa, mutta mä teen sen siksi, koska mä oon nyt tehnyt sen aikaisempina kertoina mun koneella, ja tai siis sillä YouTuben kameralla. Ja se YouTuben kamera on tosi huono. Ja siksi mä haluan tehdä tän nyt mun puhelimella, mutta joo. Ketä ei varmaan kiinnostaa nämä mun lörpötykset. Joo, mut siis niin. Mä poistin ne aikaisemmin, koska ne oli tehty koneella. Mut mä teen ne nyt uudestaan. Eli lukekaa DC. Siellä on ohjeet. Eli DC. Okei. Ja mä en ole vaihdossa. Kertoja ei ole vaihdossa. Ei ole vaihdossa. Älkää laittako kommiin, että haluatte, mut koska mä en ole vaihdossa. No mut, whatever. Sitten ensimmäisenä on tietenkin ensimmäinen vaihtopetsi. Seisova kissa. Tällä on töhryä naamassa. Ja töhryä täällä, no päässä kuitenkin töhryä, mutta mä yritän ottaa kaikki töhryt pois, mitkä voi ottaa pois. Täällä on kulmaa kuonossa, vai mikä toi on, turpa? Ei, en mä tiedä, mutta kuitenkin. Täällä on nimikirjain, joita mä en tykkää. Ihmiset, älkää laittako nimikirjaimia. Sitten täällä on sininen magneetti ja jotain töhryä taas jalassa. Tässä on muuten tosi hyvä kunto. Mä en oikein tiedä, onko tää vieterin ääni. Jos tos kuuluu mitään. Mut kuitenkin tommonen ääni tulee. Täällä on vähän lörpsäpää, mutta tää on just sopiva, että tää ei oo semmonen i, eikä semmonen i, vaan semmonen just sopiva. Täällä voi just leikkiä tälleen. Joo, mutta tämmönen. Täällä on tummanne siniset silmät ja eipäs muuta. Täällä on vähän kuluneet jalat, koska täällä on leikitty. Mutta tämmönen. Numero 1. Tämä on numero 1. Numero 2 on istuva kissa. Ja muuten mä haluan näistä kissoista ja kaikista hyvistä petseistä. Mä haluan kollieita, mäykkiä, tämmösiä ja seisovia kissoja. Okei. Muutkin kyllä sit kelpaa, jos niinku, sä haluat jonkun epäarvokkaamman. Mut sit jatketaan. Siis tää on numero 2. Täällä on nimikirjain pohjassa. Täällä on reikä. Hetkinen. Joo, täällä on reikä. Täällä on töhryä, mut mä en nyt sano näitä töhryjä, kun mä otan ne kuitenkin pois. Paitsi, että täällä korvassa on jotain kynänjälkeä, jota ei saa pois. Mä oon yrittänyt vaikka millä ottaa sitä pois, mut ei se lähe. Ja sit täällä on jossain muuallakin, mutta ne ei ole semmosissa kauhean näkyvissä paikoissa. Esimerkiksi tossa on jotain kynänjälkeä ja tossa. Mutta mä otan kaikki pois, mitä mä saan. Minä lupaan sen. Joo, täällä on vähän kulunut nenä. Ei olekaan. On tällä. Tuolla. Tää ei nyt tarkenna, koska mä kuvaan mun puhelimella. Ja muuten tää on ihan sika hyvässä kunnossa. Joo. Ja tästä siis mä haluan niitä hyviä petsejä. Tästäkin mä haluaisin hyviä petsejä, mutta kun mulla on muitakin tämmösiä, niin sit vaikka 2 tämmöstä istuvaa yhteen hyvään petsiin. Joo. Sitten 3 on tommonen samanlainen, mutta vaan eri värinen. Ja vähän erilaiset silmät. Täällä on kulunut nenä. Ja tossa on jotain töhryä, mutta mä saan sen pois. Täällä on tässäkin vähän töhryä, mutta mä koitan ottaa kaikki mahdollisimman hyvin pois. Täällä on jotain punaista tuossa jalkojen välissä. Mä en tiedä mitä. Se ei lähde pois. Mutta jos sä itse saat sen, niin älä valita mulle, jos mä en oo saanut. Koska mulla ei oo käytössä kaikkia maailman tärpättejä ja kaikkea. Täällä on reikä. Täällä on tommonen kiva kukka hännässä. Ja muuten tää on tosi hyvässä kunnossa. Joo, eli näistä 2 voi saada vaikka... Näistä 2, jos joku haluaa nämä kummatkin, niin mä haluan jonkun tosi hyvän esim. Kollien tai jonkun. Ja tehkää mulle sit omittu vidi, tai miten se nyt sanotaan. Sitten on tämmönen possu. Täällä on reikä.
LPS tuolla. Ja tää on muuten ihan täydellisessä kunnossa. Ainakaan mä en näe tässä mitään töhryä eikä mitään. Paitsi että tossa kukassa on yksi tommonen. Eikä se lähde. Mutta joo. Tää on siis todella hyvässä kunnossa. Ja tää on siis numero 4. Numero 5 on taas tämmönen. Tätä ei varmaan halua kukaan, koska tää näyttää näin hirveälle, mutta jos joku haluaa, niin tämän voi muokata takaisin joskus hienoksi. Koska tää oli muokattu, kun mä sain tän kirppikseltä. Ja sitten mä otin ne kaikki kaikki liat pois kynsilakan poistoaineella. Ja nyt tästä jäi tämmönen, koska näitä ei saa pois. Ainakaan mä en saa. Mutta siis tämmönen. Täällä on reikä ja mä en oikein osaa sanoa mitkä on töhryjä ja mitkä on kynsilakkaa, mutta siis tämmönen. Sitten toi oli siis numero 5 ja numero 6 on tämmönen kissa. Sori, nämä kaikki on nyt kissoja, mutta kyllä tuolta tulee muitakin. Tämmönen kissa, täällä on muokatut korvat, kulunut tää, mikä tää nyt on kuono. Ja sit tuolla on tossa jotain glitteri kynsilakkaa. Täällä on punainen magneetti, eli tää on aika vanha, tai itse asiassa tää on tosi vanha. Joo, muuten tää on tosi hyvässä kunnossa. Sitten numero 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Numero 7 on uusi mäykkis. Täällä on reikä. Ja tää on erinomaisessa kunnossa. Sitten numero 8 on tämmönen seisova kissa. Ja täällä on sininen magneetti, joka tulee tuolta vähän ulos. Tolleen ärsyttävästi. Mutta tää pysyy silti tosi hyvin pystyssä. Et se ei silleen haittaa mitään. Täällä on jotain likaa tossa nenän ja tukan välissä. Sen näkyy tälleen kaukaata. Joo. Ja muuten tää on tosi hyvässä kunnossa. Eli numero 8. Numero 9 on tämmönen. Mä en tiedä kuka haluaa tätä. Mutta mä oon yrittänyt antaa tän niinku pois, koska mä en itse tee tällä mitään. Mutta jos joku saa vaikka muokattua tän hienommaksi, niin sehän olisi hieno juttu. Koska mä en halua niinku pitää vaan mulle jotain, mitä mä en käytä. Jos sille voisi olla parempi kotikin. Täällä on tämmöstä, kun tää on varmaan joskus muokattu. Kun mä sain tän mun kaverilta, joka muutti nyt kauas pois jonnekin etelään, niin täällä on jotain tommoista hopeata naamassa ja tälleen. Ja sitten nää on siis paperia. Nää valkoiset kohdat. Koska kun mä otin tästä sitä likaa, yritin ottaa likaa pois, niin tän silmistä lähti sitä valkoista väriä. Niin mä laitoin sit paperista noin, mutta nää ei lähde pois. Mutta ne tuntee kyllä, että se ei ole oikeasti sitä silmää. Mutta siis tämmönen. Täällä on sininen magneetti ja tää on muuten tosi hyvässä kunnossa, paitsi että täällä on vaan näitä töhryjä, kun tätä on joku yrittänyt muokkaa. Sitten numero 9, tai ihan sama, mä en sano näitä lukuja. Laskekaa sitten itse, jos te haluatte jonkun. Tätä on kanssa muokattu, mutta mä muokkasin tän takaisin. Tää on tosi hyvässä kunnossa. Täällä on reikä ja täällä on vähän töhryä kaikkialla, mutta mä yritän saada kaikki töhryt mahdollisimman hyvin pois. Ja tää on siis muokattu. Muokatut korvat, muokatut jalat ja suunnilleen muokatut silmätkin. Ja häntä tietenkin ja sitten tää suukohta. Mutta siis tässä. Voi ei, tästä tulee ihan hirveän pitkä video. Sitten vielä tämmönen. Tää on tosi hyvässä kunnossa. Tää on itse asiassa aika erinomaisessa kunnossa. Punainen magneetti ja vähän jotain punaista tuolla hännässä. Sitten tulee tämmönen heppa. Tää on muuten erinomaisessa kunnossa. Tässä on jotain pieniä töhryjä, LPS korvassa, reikä. Ja sitten täällä on joku yrittänyt laittaa varmaan tälle huulipunaa. Täällä on tolleen. Sitten tämmönen. Täällä on muokatut korvat ja tässä vähän kaikkialla muokattuu. Täällä on punainen magneetti. Mä en tiedä kuka haluaa tän, mutta jos joku haluaa, niin mä oon iloinen. Tämmönen. Sitten
on tämmönen. Tää on tosi hyvässä kunnossa. Täällä on reikä ja täällä on LPS korvassa. Sitten on tämmönen kenguru. Täällä on LPS korvassa. Muokattu tukka, muokattu silmät. Tossa on jotain. Muokattu. Varmaan kynsilakka on mennyt. Hei, se irtoaa. No joo, mä saan ton sitten pois. Täällä on reikä ja tää on tosi hyvässä kunnossa muuten. Sitten on tämmönen nuoleva kissa. Et kun tätä painaa tälleen, niin tää oikein täällä. Mä oon ollut pieni, tää on tosi vanha siis tää kissa. Vaikka täällä onkin reikä, mutta tää on silti tosi vanha. Koska mä sain tän kun mä olin 3 ja nyt mä oon 11. Ja mä oon piirtänyt sille tommoset silmät, mä en tiedä miksi, mä oon ollut tosi tyhmä. Täällä on kulunutta nenässä ja muuten tää on erinomaisessa kunnossa. Ja toi vieterin ääni muuten kuuluu. Tai en mä tiedä mikä vieteri se onkaan. Sitten mulla on tän jälkeen enää 2. Täällä on siis karvahäntä, reikä ja LPS tuolla. Tämmönen. Tää on erinomaisessa kunnossa muuten. Sitten on tää. Tää on mun yksi Eko ja Petsejä. Joten siksi, täällä on muuten sininen magneetti. Joten siksi tää ei ole missään parhaassa kunnossa, koska täällä on vähän töhryä kaikkialla. Tossa on jotain pinkkiä ja kaikkea semmoista. Ja tuolla on jotain mustaa. Mutta mä koitan saada kaikki mahdollisimman hyvän pois. Tää on muuten tosi hyvässä kunnossa, paitsi että tässä on jotain töhryä. Sitten viimeinen. Vihdoin ja viimeinen. Tämmönen kissa. Tää on muuten tosi hyvässä kunnossa, paitsi että tää näyttää tosi tyhmälle, koska tässä on tämmöistä ihmejuttua kaikkialla, jota mä en saa millään pois. Mutta mä koitan saada mahdollisimman hyvin kaikki pois. Täällä on reikä ja ei ole LPS. Noin, siinä oli sitten kaikki. Ja muistakaa lukea Dese ja kiitti kun katoitte. Ja sori kun tästä tuli tämmönen pälätysvideo, mut kuitenkin. Ja muistakaa lukea Dese ja mä vaihan näitä sitten tosi hyviin, paitsi huonoin tietenkin vähän huonompiin, mutta mä voin antaa montakin yhteen hyvään. Et sovitaan sitten. Joo, mut lue Dese, kiitos, moikka. Ja mä en ole vaiheessa, älkää koskaan laittako, että haluatte mut. Tai tätä. Tai tätä, koska ne ei ole vaihdossa, ne oli vain esimerkkejä, okei? Joten moi moi, kiitti kun katsoit, kiitti kun jaksoit katsoa, sori kun tästä tuli päätösvideo. Moi, oli hauska tavata. Moi moi, nähdään seuraavassa videossa, moi.